Sydämellisesti tervetuloa seuraamaan podcastiani Let's Grow Together. Podcasti käsittelee inhimillisen kasvun ja kehityksen aiheita eri alojen asiantuntijoiden kanssa. Minun nimeni on Minna Anttila ja olen työyhteisö- ja yksilövalmentaja ja 2 lapsen äiti. Olen ollut kiinnostunut inhimillisen kasvun teemoista jo pitkään ja toivon, että me voimme kasvaa yhdessä tätä podcastia kuunnellessa. Tervetuloa Mikko Kemiläinen, yrityksen Resilience Factory -toimitusjohtaja tänään Let's Grow Together -podcastiin. Me puhutaan Mikon kanssa resilienssistä. Tosi mukava nähdä sinua, Mikko, ja mukava päästä juttelemaan yhdessä tästä meitä kumpaakin lämmittävästä aiheesta. Sä oot muutoskyvykkyyden tai resilienssin pitkäaikainen puolesta puhuja. Sä oot kirjoittanut ja valmentanut paljon aiheesta laajasti, ja sut on myös kutsuttu mukaan kirjoittamaan kirjaa Jarno Limnelin Suomen idea. Sinne olet kirjoittanut resilienssistä. Sä oot tosissaan vähän niin kuin tämä resilienssikäsitteen lanseeraaja Suomeen. Näin mä oon ymmärtänyt. Ja mukava, että pääset nyt juttelemaan muutoskyvykkyydestä mun kanssa tänään Let's Grow Together -podcastiin. Mitä sulle kuuluu just nyt, Mikko? Kiitos. Kiitos. Ihan mahtavaa olla niin sanotusti lauteilla tässä näin. Ja Hyvä. Voisiko sanoa, että levittää resilienssin ilosanomaa. Silloin ollaan aina oikeassa paikassa. Kiitos kutsusta. Mukava olla mukana. Jes, ihan loistavaa. Kiitos Mikko, kun pääsit. Mä tiedän, että sullakin on tiukka aikataulu ja mukava, että päästiin nyt tänä aamuna 2 keskustelemaan. Me tosissaan eletään aamuaikaa. Sä kuulijat voit elää mitä aikaa tahansa siellä. Olet sydämellisesti tervetullut kuuntelemaan tätä muutoskyvykkyyden tai resilienssin keskustelua. Mulla on tässä niin kova johtamisen konsultti lauteilla, että oksa pois. Tosi kiva, että päästään juttelemaan tästä. Kerro nyt heti meille, Mikko, että miksi meidän kannattaa puhua nykyään just nyt resilienssistä? Miksi tänään kannattaa puhua resilienssistä? Oikeastaan olisi pitänyt puhua jo aikaisemmin, ja me eletään vuotta 2011. Silloin mä itse törmäsin eka kertaa sanaa resilienssi, ja mulla oli valmentajana tämmöinen kaveri kuin Karkiasen Ville. Ville kysyi multa aikana, että onko Mikko kuullut resilienssistä? Ja mä että no enpä ole kuullut. Menin google.fi, naputtelin näin sinne. Silloin tuli etusivulle yksi osuma, ja se oli muoviteknologiasta. Objektin kyky palautua alkuperäiseen muotoonsa. Ja mä katsoin vähän Villeen ja nojasin eteenpäin, että tämmöistäkön ajattelit johtamisen konsultointiin. Niin Ville sanoi, että no, it's all about human change. Ja siinä on se syy, miksi tänään pitää puhua resilienssistä. Muutoksen tahti on niin pirskatin kova, että joku tapa, millä me saadaan autettua ihmisiä, että ne pärjää sen muutoksen keskellä. Siinä on syy. Aivan loistava syy. Toi jotenkin palauttaa meidät nyt siihen ytimeen, missä me ollaan tänään. Muutoksen tahti on kova. Me jollakin tavalla halutaan ymmärtää meitä itseämme siinä muutoksessa, että mitä mussa tapahtuu tai mun työyhteisössä tai mun tiimissä, perheessä. Ja otan heti kiinni tuossa tavalla, että haluaa ymmärtää itseensä. Ja siitähän resilienssissä on kyse, että niin hyvin vahvasti niin mennään sinne itsetuntemuksen puolelle. Ja niin kuin varmaan moni kuuntelijoistakin tietää, niin tunneäly, emotional intelligence, se alkaa siitä self-awareness itsetuntemuksesta. Ja kompetenssimaailmassa niin resilienssihän uppoo sitten sinne seuraavaan palikkaan, itsensä johtamiseen, itsensä hallintaan. Eli tietoisuus siitä, että miten mä todennäköisesti toimin niin kuin muutoksen haasteiden ja vastoinkäymisten keskellä. Siis juuri noin. Sä nyt paalutat meidät tosi nopsaa just sinne tavallaan johtamisen maailman ytimeen, mistä me tänään puhutaan. Itsensä johtamisen yksi tärkeimpiä kyvykkyyksiä on reflektoida, että miten mä toimin eri tilanteissa. Ja muutoskyvykkyys taas on mulle sitä, että mä ymmärrän, että kun tulee vasemmalta ja oikealta erilaisia asioita, joihin mun pitää myös reagoida, niin mä osaan ymmärtää, mikä se mun luontainen tapa reagoida on. Ja mikä on sitten se, miten mä haluaisin reagoida tässä tilanteessa? Haluanko mä kehittyä, oppia, tehdä jotakin sille omalle reaktiolle tai sille niin kuin omalle käyttäytymiselle sillä tavalla, että mä voisin ehkä paremmin tai eheämminkin kohdata niitä muutoksia? Niin. Että, niin kuin, tavallaan se itsetuntemuksen kautta, kun katsoo, että mistä napista kun Kemiläistä painaa, niin se lähtee kuin haukkurasta. Tulee tietoiseksi siitä, ja se ehkä vähän jopa sanotit yhtä, kun resilienssi, jos me perutaan vähän taaksepäin, niin pitkään puhuttiin pelkästään niin kuin sitä resilienssimuskeleista, eli 7 muskelista, mitkä sieltä niin kuin tutkitusti löytyy. Ja
Nyt tämä metodologia, mitä mä edustan, Resilience Alliance, niin on tämä Linda Hoopsin tekemä tutkimustyö. Yli 4 vuosisata on tehty tätä, niin tunnisti 7 muskelia, mitkä meiltä löytyy. Mutta sitten sieltä löytyy muitakin rakennuspalikoita, jotka edesauttaa semmoista resilienttiä käyttäytymistä. Et siellä on rauhoittuminen, menee aika pitkälle tuohon, mitä sä just sanoit, että niin vedetään syvää henkeä, että kerkee niin kuin muutkin kuin se liskoaivot sieltä kehii. Sitten löytyy strategiat, joka on mun mielestä niin kuin aika korkealentoinen sana, mutta niin ehkä niin kuin hallinnan kehien kautta, että laittaisi paukut sinne asioihin, missä pystyy itse vaikuttamaan ja jopa päättämään. Sitten löytyy ne muskelit ja sitten energia on kanssa aika keskeinen konsepti kaiken kaikkiaan resilienssissä. Ai vitsi, nyt niin kuin rauhoittuminen, strategiat, eli hallinnan, että mikä on mun hallussa, mikä ei ole sitten niinkään semmoinen, mihin mä voin vaikuttaa, ja sitten energia ja muskelit. Nyt kun sä sanoit noista 7 muskelista, niin en mä voi olla kysymättä, että mitä ne on. No niin, kaikki alkaa sieltä, että niin, miten mä suhtaudun muutokseen. Ja nyt niin, tuossa on siis 100 000 on normitettu tietokanta kaiken kaikkiaan, ja se ensimmäinen muskeli on positiivinen. Positiivisuus siinä, että niin, onko se muutos mulle niin kuin uhka, vai onko se kenties sitten mahdollisuus. Joo. No sitten niin, seuraava siitä on itseluottamus. Ja miten mä pärjään tässä? Ehkä lontoon kielen sana voisi olla minäpystyvyys, self-efficacy myös siinä mielessä. Ja niin, nyt näissä 2 ekassahan voi olla paljonkin eroa yksilöllisellä tasolla. Että sä voit ajatella, että maailma on niin täynnä mahdollisuuksia, mutta what's in it for me? Tai sitten lontoon kielellä world is a shitty place, mutta hei, mä menen kyllä lävitte. Ne on 2 ekaa. Sitten tulee 3. tulee prioriteetit. Eli tämä niin, tavallaan semmoinen kyky erottaa siinä turbulenssissa, että mikä on tärkeää ja mikä on vähän niin kuin epäolennaista. Kyky laittaa se sivuun siinä. Ollaanko me vielä kärryllä? 3 on käyty. Ollaan. Hyvä. Kyllä. Joo, toi 3. Niin, no sitten tulee luovuus. Luovuus ja niin, se on vähän semmoinen muskeli, että niin, menetkö sä niihin muutostilanteisiin vähän niin kuin ravihevonen, että läpät silmillä tuossa noin. Että näin on muuten aina ennenkin pärjätty, vai kykenekö katsomaan, että tämä voisi ehkä tehdä vähän jollain muullakin tavalla. Joku uusi lähestymiskulma. Se oli 4. Sitten 5. tulee yhteys toisiin. Joo, se on vähän niin kuin ehkä metaforana. Anteeksi. Lempparini, joo. Yksinhän meistä ei pärjää kukaan. Ei johtaja, kyllä, ei asiantuntija, vaan tiimissä tehdään. Ja se on niin kuin kyky käyttää verkostoaan, että niin, hei, toi Minnahan oli vetänyt tommosen projektin, mäpä kilautan Minnalle. Pyytää apua, tarjota sitä apua. No sen jälkeen tulee sitten rakenne ja tämä, niin, se vaatii taas sitten aika paljon niin itsekuria, että kyky laittaa epäolennainen sivuun, luoda niin kuin rakennetta siihen tilanteeseen, kun se maailma muuttuu. Ja nythän ei ole kyse siitä, että sä kaivat tuolta pöytälaatikosta sen muutoksenhallintasuunnitelman, vaan sitten kun sekin muuttuu. Se edellyttää aika paljon semmoista niin kuin kykyä ulkoistaa myös se oma ajattelu. Että ei pidä niin kuin asioita itsestäänselvyytenä. Ja mulle itsestäänselvyyden määritelmä on ollut, että se on itselle selvä ja muille epäselvä. Hyvin määritelty, yes. Tuosta kun lähtee, niin tämä niin ei oleta turhia. Viimeinen on sitten tämä niin kokeilun halu. Eli tämä niin muutoksaan pitää saada jotain aikaa. Ja lontoon kielellä se window of opportunity, niin se on auki vaan tietyn aikaa. Että pitää uskaltaa hypätä. Että metafora voisi olla vaikka, että jos olisit niin Minna, niin purjeveden kippari, olet siellä satamassa, virittelet siellä purjeet ja köydetkin on nätisti rullalla ja henkilöstö treenattu, niin sitten jäätäisiin odottelee niitä tuulia, että olisi parhaat mahdolliset. Joskus pitää vaan lähteä, vaikka ei välttämättä tiedä, että niin meneekö tämä maaliin. Siinä oli 7 muskelia. Aikamoiset muskelit. Siis todella hyvä tämä Linda Hoopsin perusteoriat siitä, että miten me voidaan vastata niin kuin muuttuvaan maailmaan oman käytöksen kautta. Eli positiivinen asenne, itseluottamus, prioriteetit, luovuus, yhteys toisiin, rakenne. Mä rakastan myös rakennetta, pitää osata tehdä asiat oikein ja niin se itsekuri olla siellä kanssa paikalla, että saa asioita aikaiseksi. Sitten kokeilun haluisuus.
Mikä mulle jää? Ei, siinä ne oli kaikki 7, eikö niin? Siinä oli kaikki. Siinä oli kaikki. Joo. Mikä on sun vahvin tapa kohdata, Mikko, muutokset? Kiitos, toi on hyvä kysymys. Palataan sinne vuoteen 2011. Mä sain siis Villen kautta, kun innostuin tästä näin, ja tajusin, että se on yksilön kompetenssi. Ja mä oon aina uskonut, että organisaatiot rakentuu yksilöistä ja mä tein sitten oman ensimmäisen resilienssikyselyn. Tämä ei ole siis resilienssitesti, vaan resilienssikysely. Tässä ei panna ihmiselle mitään numerolappua rintaan, vaan tullaan tietoiseksi siitä, että miten mä yksilönä pärjään haasteissa ja muutoksissa. Niin mä oon niin sanotusti change geek, että 0-100 kun katsoo asteikkoa, niin mun alin on 8,8. Että mä rakastan muutosta. Niin mun suurin löydös oli, Minna, silloin se, että kun tuossa yhdessä podcastissa taisin myös kuvata sen, että aina kun muutos tulee, niin mä revin paidan auki ja teräsmiestatuointi paljastui ja nyt mennään. Mutta mä opin sen, että mun kannattaa katsoa tuonne taakse, että seuraako mua kukaan. Totta. Eli ymmärtää myös se monimuotoisuus siinä omassa tiimissä ja joukoissa, joita johtaa. Joo, ihan tosi kova juttu, koska se ei auta, että itse pystyy menemään ja se oma resilienssi on kohdillaan, vaan sitten jos mennään sen yhteistyön kautta, niin pitää myös ymmärtää, että missä kohtaa ne muut on. Tämä tulee johtamista kun valmennan ammatikseni, niin että se johtoryhmä ymmärtää sen, että sitä kaasupolinta ei voi vetää sinne konehuoneen puolelle, koska sitten häipyy pito siellä organisaatiossa, kun ei ne muut kerkeä mukaan. Just näin. Että ryhmäprofiilihan tässä on todella mielenkiintoinen tavallaan tiimivalmennuksissa sitten. Sieltä tulee se monimuotoisuus, kuinka erilaisia me ollaan jopa johtoryhmätasolla. Keskimääräisesti johtoryhmät on tietysti resilientimpiä kuin organisaatio muuten. Ännä tietysti kasvaa ja tulla tietoiseksi siitäkin osa-alueesta. Just näin. Eli nyt sä puhut nimenomaan siitä sun kehittelemästä resilienssikartoituksesta tai mittauksesta. Kerro meille nyt vähän lisää, että jos sun oma on 88%, että miten sä lähdet muutokseen, niin miten tullaan siihen tulokseen 88, että mitä se mittaustapa on syönyt nyt sisälle? Joo, mä en ole kehittänyt. Me lanseerataan siis lainataan Lindan työkalua Jenkeistä ja siinä on siis ihan 100-sivuinen tekninen manuaali taustalla, tutkimustyötä vahvasti tehty. Siellä on 70 kysymystä, mitkä tutkitusti korreloi siihen, että yksilö porskuttaa siinä muutoksessa, haasteissa ja vastoinkäymisessä. Ja sitten se on ihan online-kysely, ja sieltä saa sitten tehdä oman profiilin. Ja tämä on musta the beauty of all of this, niin on siinä, että kun resilienssi on yksilön kompetenssi, niin sitä voi mitata ja sitä voi kehittää. Yes. Mutta kehittämisen lähtökohta on se, että ensin pitää vähän tietää, että missä mä oon nyt, ja sitten saada palautetta. Joo, niin kuin status quo, tai se, että missä ollaan nyt, se status tällä hetkellä, että voi mennä eteenpäin. Loistavaa. Sanois vielä sen sun mittauksen nimi, ja voiko sitä kysellä sulta, jos joku kiinnostuu? Ilman muuta. Mehän siis me valmennetaan, meillä on kaikkiaan 150 akkreditoitua valmentajaa Resilience Factoryssä. Osaajia löytyy Suomesta, Eurooppaan ja Aasiaan. Itse valmennan totta kai resilienssiä paljonkin. Ja kyseessä on siis resilienssikysely, Resilience Questionnaire in English. Ja me käytetään siis Resilience Alliance, työkalua. ResilienceFactory.fi, niin sieltä löytyy pikkusen lisätietoa ja aina tietysti suoraan meikäläisellekin laittamalla, niin saa lisätietoa. Hyvä. Kiitos Mikko, olipa hyvä saada nyt toi data kanssa paalutettua tähän meidän jutteluun. No mitäs muuta? Sä oot tosissaan pitkään jo ollut muutoskyvykkyyden ja resilienssin kanssa tekemisissä ja mun tekisi mieli ihan sulta melkein tälleen, niin kuin mä rakastan määritellä myös omia käsitteitä, kun johtamista valmennan, niin pitää myös ymmärtää, että mitä valmentaa ja mistä ne taustat tulee. Niin ehkä voisin sitä lähteä sulta kysymään, että mitä se sinulle se resilienssi on, miten se määritellään? Sä oot puhunut nyt, että se on yksilön kyvykkyys, se on meidän oma kompetenssi.
jos se on yksilön ja yksilöistä koostuu työyhteisö ja sitten työyhteisön tiimissä on monta omalla resilienssiprofiilillaan olemassa olevaa ihmistä, niin miten sä lähdet nyt, kun sä lähdet yksilölle tai tiimille puhumaan resilienssistä, niin miten sä sitä heille paalutat, niin kun, että siitä tulee käytännönläheistä? Aina kun ollaan datapohjaisen konsultoinnin kanssa tekemisissä, niin aina pitää ensin ymmärtää, että mitä dataa kohta tulkitsen itsestäni. Ja sen takia me käydään esimerkiksi valmennuksessa aina niin toi metodologia lävitse, että määritellään just, että mitä se positiivinen on, katsotaan niitä rakennuspalikoita ja luodaan siellä organisaatiossa myös sille yksilölle yhteinen tulkinta. Me voidaan puhua niin kuin samoista asioista. Lähdetään ihan siitä, että mikä se määritelmä on, että kyky sopeutua suureen määrään muutoksia ylläpitäen samalla korkeita suorituskykyä. Just näin. Sitten mä aika usein kysyn, että no mikä se on suuri määrä muutoksia? Mistä se johtuu? Niin aika usein sieltä tulee ravistaen tulee sitten, että no yksilöstähän se riippuu. Muistan yhden organisaation, mitä valmensin, niin siellä oli jokaisella tiedätkö, oma pöytä ja oma konttori ja ne entisajan kulkuvalotkin siitä, että varattu ja saapi tulla. Sitten siirryttiin avokonttoriin. Kenelläkään ei ollut enää omaa pöytää eikä omaa paikkaa, niin mitkä oli ihmisten reaktiot? Osahan oli sille, että aivan mahtavaa, että nyt mä saan Minnan kanssa istua aamupäivän niin kuin tuolla ja sitten mä menen Ekin kanssa tonne nurkkaan, niin eipähän tarvitse olla kuule samassa hikisessä konttorissa. Ja sitten osa organisaatiosta oli, että no niin, nyt mulla ei ole enää omaa paikkaa, että mihin mä laitan tämän mun jukkapalmun ja nämä mun lastenkuvat. Sama muutos, me reagoidaan hyvin eri tavalla. Kyllä. Ja tämmöistä joukkoa meidän pitäisi johtaa. Luoda se yksi yhteinen ymmärrys, näyttää sitä suuntaa, että tonne me ollaan menossa. Joo, toi on tosi hyvä näkökulma, tekee mieli jotenkin pysähtyä tähän. Se aikaisemmin, ennen kuin me lähdettiin nauhoittamaan tätä meidän podcastia ja kysyit multa, että mikä on mun muutosmäärä. Ja nyt taaksepäin reflektoiden mä ensimmäisenä ajattelin, että no kai se semmoinen 2-3 tosi isoa räjäytystä kerralla niin kuin mahtuu elämään. Että niin kuin esimerkiksi uuden kodin rakentaminen ja vaikka olisiko joku tällainen lastenkoulun aloitus, no onko se niin iso muutos, kun Eskarissa ollaan Suomessa jo oltu, tai työpaikan muutos. Voiko ottaa vaikka yrityksen aloittamista, esimerkiksi kiire perhevaihetta, ja voiko ottaa vaikka talonrakennusprojekteja yhtä aikaa, niin mä oon nyt itse tehnyt nämä 3 yhtä aikaa. Että tavallaan niin kuin isoja muutoksia yhtä aikaa, että siitä tulee, niin kuin, että sekin on, että miten se muutos määritellään, että onko se todellakin sellainen, että se tavallaan hurlum heittää koko sun maanantai-aamun uusiksi, ja että pystytkö sä sen jälkeen vielä olemaan kunnolla suorituskykyinen, ihan niin kuin aidosti suorituskykyinen, eikä niin kuin sieltä sinne päin. Niin toi on tosi mielenkiintoinen kysymys. Aikaisemmin mä olisin sanonut sen 2-3 yhtä aikaa, jos on tämmöisestä aika grandesta muutoksesta kysymys. Eli mulla on itsellä sitä uutuushalukkuutta, jos puhutaan mistä tahansa Big Five-profiileista tai diskistä tai muista tavoista niin kuin kartoittaa sitä, että minkälainen ihminen itse on, niin sitä uutuushalukkuutta ja muutoskyvykkyyttä on, mutta todella sitten reflektoiden sitä, että niin kuin aina siinä porukassa on niitä muita, joilla sit voi olla se oma näkemys siihen. Ja sitten todellakin, tämä on mun mielestä mielenkiintoinen se sun muutoskyvykkyyden toinen näkökulma, se jatkolause, silti pysyä suorituskykyisenä. Että miten me määritellään se suorituskykyisyys missäkin hetkessä. Onko se aina sama vai muuttuuko se elämässä? Niin, tässä on minä yksi asia, mihin kiinnitän paljon huomiota, kun valmennan organisaatioita. Että sanat, joita me käytetään, että meillä on yksi yhteinen tulkinta niistä. Otetaan vaikka esimerkiksi strategia. Ja sieltä varmaan liki 100% lukee siellä jo etusulla, että haemme kannattavaa kasvua. Meidän pitää määritellä, että mitä se sana kannattavaa tarkoittaa, mitä tarkoittaa se sana kasvu. Että onko se orgaanista kasvua, että palkataan henkilöitä, onko se epäorgaanista, me ostetaan. Onko se EBITan liikevaihdon maantieteellistä henkilöstömäärää, että mitä kasvua se on. Jos me sitä määritellä, niin kaikki tulkittee sen omalla tavalla. Ja sitten siinä käy, niin kuin Monty Pythonin YouTube-pätkässä, käykää katsomassa 100 meters race for people with no sense of direction.
Mä oon tainnut nähdä sen joskus. Niin, sataisen juoksu ihmisen mitään suuntavaistoa, niin se menee get ready, get set, ja sitten kun kuuluu pam, ne lähtee kuin varpusparvi siitä. Kyllä, ei Kaikki mitään kyllä juoksee sen yhteistä 100 metriä, mutta ne lähtee hortoilemaan omaan suuntaansa. Niin. Just näin. Joo, toi on mielenkiintoista. Mikä sulle on, Mikko, se muutosten määrä? Riippuen tietenkin siitä, mikä nyt määritellään minkäkin kokoiseksi muutokseksi, mutta kerro joku omakohtainen kokemus siitä, että mikä sulla on muuttunut elämässä ja mikä on vaatinut sinua niin kuin tosissaan itse arvioimaan sitä, että hei, onko suorituskyky kohdillaan vielä, koska mä luulen, että tänä syksynä aika monella, kun meillä lähtee taas tämä niin kuin isompi pyörä tässä pyörin, kesälomien jälkeen niin kuin aina käy, että jossain kohtaa loka-marraskuussa se pyörä pyörii jo aika vauhdikkaasti, niin moni varmaan tulee miettimään syksyllä jälleen kerran omaa suorituskykyä, että missä me sitten mennään. Onko sulla omakohtaisia kokemuksia siinä, missä sä oot sitä omaa suorituskykyä joutunut niin kuin arvioimaan, ja miten sä oot sitä arvioinut? Joo, kun olen niin resilientti, eli muutos on siellä kyvykkyys aika vahva niin mä peilaan sitä ehkä toisen viitekehyksen kautta, mitä käytän myös johtamisen valmennuksissa. Ja mä näen elämän Minna 3 pallon kautta. Et yksi pallero on työ, yksi pallero on sitten perhe ja ystävät, ja 3. pallero on minä itse, ja nämä kaikki on naimisissa. Nyt mikään muutoshan ei tapahdu tyhjiössä. Siellä kun töissä muuttuu jotakin, niin se vaikuttaa helposti sinne perheeseen, omaan itteensä. Tai sitten jos mulla vaimo antaa henkilöarvioinnin pyytämättä, niin se heijastuu näihin muihin kyllä. Ja tätä kokonaisuutta pitäisi pystyä niin kuin ylläpitämään. Että ne laineet ne vaikuttaa jokaiseen palleroon. Ja mä oon aina vihannut sanaa, vaikka siellä jos nyt HR olisi kuuntelemassa, niin sanon silti. Niin mä oon aina vihannut sanaa työhyvinvointi. Että sitä niin viritellään äärimmilleen. Meidän pitäisi puhua niin kuin kokonaishyvinvoinnista, että riittää aikaa ja energiaa itselle ja perheelle, ystäville. Ja sitten mä uskon lapsenomaiset, sitä kautta riittää myös voimaa sinne työelämään. Joo, samassa mennään siinä. Vähän kuvannut sille, että ne on niinku, sä jonglöiraat niitä elämänpalloja siinä, ja sitten jos se työpallo tippuu, niin ei mitään hätää. Se on kumia. Se kyllä pomppaa sieltä takaisin. Mutta nämä 2 muuta on aika ohutta lasia, että niitä ei kannata tiputtaa. No näin on. Nyt kyllä resonoi kovastikin. Se on näin, että kun sä perheen ja ystävien kanssa meet sinne miinuspuolelle niin, että sieltä on vaikea tulla enää takaisin, niin sen tuntee luissa ja ytimissä. Eikö se ole? Ja se vaikuttaa suorituskykyyn ihan 100% kyllä. Että se oma jaksaminen siellä, että senkin takia yksi noista rakennuspalikoista on se energia. Ihan perusopit, että tulee nukuttua riittävästi. Sitten sense of purpose, että miksi mä näitä hommia teen oikeastaan, niin sieltä löytyy sitten sitä voimavaraa tarpeeksi. Ja sitä voisi ehkä verrata resilienssiin myös vähän sille, että jokainen muutos meille maksaa. Että vähän niin kuin joutuu sieltä lompakosta maksamaan. Että tuommoiset isommat muutokset vastaan nyt maksaa vähän vähemmän, kun ne tapahtuu kaukana, mutta sitten mitä lähemmäs se tulee sua ittees, niin sen enemmän se rupeaa maksamaan sitten. Se pankkitili pitäisi olla rahaa. Tai se on niin kuin puhelimen akku, että sitä pitää muistaa ladata välillä. Tai sitten se on vähän niin kuin tämä 3. metafora voisi olla pesusieni. Että se imee tietyn määrän vettä ja sitten viimeinen tippa ei mahu, niin se pitää puristaa väliin kuivaksi. Aika tiukkaa. Joo. Ja sitten meillä on erikokoiset pesusienet. Että jokainen imee tietyn määrän muutosta, mutta sitä pystyy mittaamaan ja kasvattamaan sitä omaa pesusientä. Toi on mukavaa tavallaan tietää, että siihen on että siihen on validi tapa mitata sitä, että tulee tietoiseksi ja ymmärtää siitä, että no minkälainen se mun muutoskyvykkyyden paletti on. Ja varsinkin jos ymmärtää, että tällä hetkellä se ei ole, tai mun persoona on lähtökohtaisesti sellainen, että se muutoskyvykkyys ei ole vahvuus, niin että sitä pystyy lähteä vahvistamaan. Miten sä koet, että sitä voi vahvistaa käytännössä? No, sanon tämänkin vaikka siellä olisi, että sanotaan HR kuuntelemassa, mutta se on mun oma tausta henkilöstöhallinnon. Miten sitä leimaamatta. Porukkaa siellä varmaan on. Mä en ole ikinä uskonut niin sanotusti puunhalailun valmennuksiin, että puhutaan vaan asioista ja niin sanotusti uskotaan sitä kautta, että homma muuttuu. Aina pitäisi olla jotain dataa. On sitten yksilöstä tai
tai organisaatiosta ja sitten tiedetään, niin kuin, että missä mennään. Mun on pakko ottaa sut kiinni, Mikko, tästä. Miksi sulla on semmoinen fiilis, että HR ajattelee, että puuhalailuvalmennukset on hyviä? En kautta HR ajattelee niin, mutta että niin kuin ei niin kuin luoteta välttämättä siihen dataan. Tai Niin ei ehkä osata hyödyntää sitä. Se ei ole se ensimmäinen ajatus. Joo. Okay, ei haluta ottaa sitä siihen mukaan. Totta kai se on pieni investointi että niin, mutta jonkunnäköinen lähtökohta ja syy siihen on itse asiassa lähtee siitä, että lontoon kielellä competency acquisition process, eli miten kompetensseja opitaan ja vahvistetaan, niin ensin pitäisi tietää, miltä hyvä näyttää. Sen jälkeen saada jotain dataa siitä organisaatiosta tai yksilöstä, sitten tunnistaa ne gapit sieltä ja sitten lähtee tekemään. Että oikeasti niin kuin kehittää sitten niin kuin sen datan pohjalta itseään. Ja tässähän resilienssi on oiva siinä mielessä, että tulla tietoiseksi, missä mennään. Joo, ja siitä lähtee sitten eteenpäin. Eli sulle ensimmäinen steppi on se data. No mitä sitten? Sä oot valmentanut paljon työyhteisöjä ja kehittänyt omaa resilienssiä, niin mitkä on ne käytännön keinot, mitä eri ihmiset valitsee? No, yhteinen ymmärrys siitä, se, niin kuin sanoin aikaisemmin, niin sen hyödyntäminen. Ja ennen kaikkea niin kuin se organisaatiokontekstiin liittyen. Että resilienssihän pystyy laajentamaan sitten siitä yksilötasolta tiimeihin, meiltä löytyy ryhmäprofiili siihen, mutta sitten ihan organisaatiotasolle se toki vaatii sitten tavallaan lisävipuja siihen, että puhutaan niin kuin 3 lisävipua, että sen johtamisen pitäisi tukea resilienttiä käyttäytymistä, sitten sen kontekstin, eli visio, missio, strategia, ja 3. sitten se kulttuuri, eli noita vipuja pitäisi pystyä taputtelemaan sitten kanssa yhtä lailla. Joo. Mutta ihan yhtä lailla resilienttiä johtamista. No tämä oli se mun seuraava kysymys. Me ollaan ihan samalla linjoilla, kuule. Millaista sun mielestä on resilientti johtaminen? No mä katson 4 kulmalta. 4 kulmalta sen, ja palaan ensin siihen 3 ympyrään, jota äsken tuossa mainostin, ja mä käytän sitä osittain myös johtamisen kehittämisessä, että meidän pitäisi tuntea toisistamme vähän muutakin kuin mitä siinä käyntikortissa lukee. Voi olla Key Account Manager, avainasiakaspäällikkö, mahtava titteli, mutta mitä siellä takana löytyy? Sitten sä opit ymmärtää sitä ihmistä ja ehkä sitä käyttäytymistä paremmin. No toinen kulma sitten, nyt tulee itse asiassa kaikkia tulee 5 kulmaa tähän, kun tarkemmin mietin, niin organisaatio kopioi johdon käyttäytymisen. Niin aina kaikki muutoshankkeet niin pitää lähteä ihan sieltä ylimmästä johdosta, että jos se johto ei muuta sitä omaa käyttäytymistään, niin sitten ei muutu yhtään mikään. Eli lontoon kielen modeling, että miten mä itse käyttäydyn, niin se organisaatio kopioi sen. No sitten tullaan toiseen, tässä tapauksessa 3. ulottuvuuteen, eli tämä niin semmoinen, taitaa olla lontoon kielen self-regulation, eli miten mä niin kuin kontrolloin sitä omaa toimintaani. Ja tässä mä käytän aika usein sitä, että mitä tuon huoneeseen, kun tulen sinne. Tuonko mukanani iloa ja innostusta, vai ahdistusta ja hirveän tatin otsa. Eli olla tietoinen siitä omasta käyttäytymisestä ja vähän niin kuin kontrolloida sitä omaa tekemistään. Coachaava ote, mentorointi, ilman muuta sopii tuohon hyvin. Eli tukee sitä omaa alaisia. Ja sitten tietysti isona vipuna siellä on niin se organisaation kulttuuri ja sitten ilmapiiri. Tasajako ei ole mun mielestä koskaan ollut taktiikkaa. Mulla on siis sotilastausta itselläni. Muutamia oppeja sieltäkin ammennan. Ja organisaatiokulttuuri on vahva pohja siellä, mutta sitten pitää aina muistaa, että se organisaation ilmapiiri vaihtelee aina eri saiteittain. Mä olin Ikeassa aikanaan töissä itse ja meillä oli sanota siellä, että sellainen tavaratalo kuin johtajakin. Joo. Ja niin se vaan pätee, että sinne kun Ikea-kokemuksella menee, niin se melkein niin kuin etuovesta näkee, että millainen pössis täällä on meneillään. Joo, toi on myös hauska. Meitä 2 yhdistävä tekijä toi Ikean tausta. Se oli mukavaa, että me löydettiin se kanssa yhteinen sieltä. Mitä sulla on jäänyt sieltä Ikealta sun mielestä semmoista, mikä näkyy sun toiminnassa vieläkin?
mulla ei ole mitään muuta kuin hyvää sanottavaa. Se on aivan mahtavaa aikaa Ikeassa. Hyvin vahvasti arvo-ohjattu organisaatio, Kyllä. se tarinan kerronta. Mä pääsin 2 vai 3 kertaa tapaamaan Ingvar Kampradinkin, niin se vahva Sä johtajan ehdit. vaikutus. Loistavaa. Vahva johtajan vaikutus siellä ja se DNA, mikä siellä organisaatiossa on, niin mulla oli ilo ja kunnia ollut tehdä isoja kulttuurimuutoshankkeita, ja Yes. niin ehkä se oppi on siellä, että pidetään tiukasti kiinni sitä DNAsta. Vanhaa kunnioittaa, mutta kohti uutta kuitenkin. Joo, toi oli mun mielestä kans siis, IKEA on jatkuvasti uudistuva, se ei koskaan jää makaamaan entiseen tai sinne vanhaan tuleen tai semmoiset, että aina liikkuu eteenpäin ja sitten myös pystytään suoraselkäisesti katsomaan taaksepäin, että mitä siellä on. Että ollaan tehty, mun mielestä siellä se johtaminen oli siinä mielessä suoraselkäistä, että tehdään päätökset tietyn arvopohjan perusteella aina. Että pitää pystyä johonkin tukemaan se oma päätös. Ja se arvopohja oli niin vahva ja toisaalta se oli myös välillä niin väkevä, että se kaikki imasi sitä itseensä sieltä aika vahvasti. Jos aioit myös menestyä Ikeassa, niin myös se arvopohja tuli näkyä sun toiminnassa. Että sinne ei mennä sillä tavalla niin kuin ihan eri lippuja heilutelle myöskään mukaan siihen kuvion kunnolla. Että kyllä siinä niin kuin mutta mulle se passasi, koska arvopohja täsmäsi. Siellä puhuttiin nimenomaan... Sori, keskeytin sun, mutta se mikä varmaan yksi asia, minkä takia tykkäsin Ikeasta itse paljon sotilaana, kun sotilaalla on SOP, Standard Operational Procedure, että miten hoitetaan, eli ohjesääntö. Niinhän löytyy Ikeastakin kaikki, että how to sell in market hall, niin tälleen myydään siellä halkkeenassa. Ja sitten kun osaa sen perussäännöt, niin sen jälkeen niin pystyy sitten muuttamaan tarvittaessa. Joo. Ja sitten siellä oli myös se, että ihmiset oli aidosti tasa-arvoisia keskenään. Et vaikka siellä törötti johtoryhmässä, niin mä olin siellä kassalla ihan samalla tavalla silloin tällä. Et se oli aidosti niin kun myös vaihteleva se työ. Ja siinä oli se, että mulle ainakin opetettiin siellä meidän Espoon tavaratalon johtaja David Mansour, siihen aikaan kun mä siellä olin, niin hän oli uskomattoman hyvä ihmisten johtaja. Ja hän siinä kohtaa opetti sen, että kun sä pysähdyt sen ihmisen äärelle ja kuuntelet, mitä hänellä on sanottavaa, niin siinä kohtaa on jo puolet tehty. Niinpä. Kyky olla läsnä. Joo, se oli makeeta. Joo, mulla on myös sieltä kyllä hyvät muistot ja paljon jäänyt myös työkäväreitä, kenen kanssa sitten ollaan myöhemmin oltu yhteydessä. Tuntuu vaan, että siitä alkaa olla aika pitkä aika, että kyllä siitä on jo yli 10 vuotta, mäkin olen sieltä lähtenyt sitten jo menemään, että ponnistamaan muualle ja omaa yritystä perustaa sitten sen jälkeen ja enemmän näihin johtamisen kuvioihin. Mutta sieltä sai pohjat myös tähän, että mä sain valmentaa sitä organisaatiota aika paljon ja siellä sai myös ulkomailla valmentaa, että se oli mukavaa sitten. Ja sitten tuli tämä johtamisen kehittämisen kipinä. Joo. Mitä sä oot, Mikko, tehnyt sen jälkeen? Nyt äkkiä tämmöinen pieni kurvautus resilienssistä sun elämään. Sen jälkeen, silloin mä oikeastaan ehkä aika lailla samalla kuin sinäkin, eli sen jälkeen sitten siirryin konsulttielämään valmentajaksi. Ja johtamista on valmentanut ammatikseni nyt 13 vuotta. Conferry Hey Groupin Suomen johtoryhmässä, Leadership and Talent-praktiikkaa vedin muutama nosto sieltä. Rampol-konsernissa Suomessa, niin konsernin johtoryhmässä konsultoinnin maajohtajana, että 2500 tunsi Apina tunsi osan porukasta. Valtava määrä jengiä. Joo, hauskaa. Nyt on 4 vuotta ollut sitten jo ihan täysin, eli hyppäsin konsernielämästä pois. Ja Resilience Factory tosiaan on kohta 10-vuotias firma kaiken kaikkiaan. Sitten mä olen kehitetään johtamisen työkaluja. BlaLab Insights, eli tämä Tribune-työkalu, niin mitataan 6 johtamistyyliä, organisaatio, ilmapiiriulottuvuuksia. Ja sitten 3. rooli on vielä niin olen tuolla StaffPoint Executive Searchissa niin headhunterina. Ja kaikki liittyy minä johtamiseen. Että miten sä niin monta roolia pystyt vetämään, kun siinä on vain yksi niin core-konteksti. Sitä tarkastellaan vain eri kulmista sitten. Kyllä. Joo, että sulla on vaan niin vähän eri hattu päässä eri tilanteissa. Ja toi kyllä osoittaa resilienttiä käyttäytymistä, että sä pystyt pitämään yllä erilaisia rooleja. Mielenkiintoista. Joo. Sitäkin. Että ehkä tuntuu tälleen, sanotaan change geek-roolissa, että pystyisikö sitä enää toteuttamaan semmoista pelkkää korporaatiotehtävää, kun olisi vain yksi rooli. No. Tämä on just se. Sitten kun oppii itse niin kuin jakamaan omaa osaamistaan niin kuin erilaisiin osa-alueisiin, niin sitten kyllä huomaa, että yksi luukku on liian vähän. Että se ei tavallaan jotenkin niin kuin palvele sitä koko kokonaisuutta välttämättä.
Olipa siis äärimmäisen mahtavaa, Mikko, jutella yhdessä resilienssistä. Mä pikkusen palaan vielä tässä ihan meidän podcastin lopussa pari askelta taaksepäin, kun mä kysyn sulta siitä, että miten sä itse huolehdit, että mitkä sulle on ne resilienssin pääasiat, ja sä sanoit, että työ, itse ja perhe ja ystävät, että ne 3 palluraa on tosi tärkeitä. Anna mulle joku konkreettinen asia jokaiseen palluraan. Mitä sä teet, jotta sä pidät huolta, että ne pallurat, työ, itse plus perhe ja ystävät, niin ne pysyy kondiksessa niin, että se sun muutoskykyisyys säilyy? Hirveän hyvä kysymys, ja huomaan, että en vastannut siihen niin täydellisesti silloin, kun kysyit. Ja mä koin tästä taitaa olla 2 vuotta aikaa, niin meillä oli yksi asunto, mikä rempattiin. Mä vedin sen täysin betonille ja laitettiin kaikki uusiksi. Samaan aikaan oli konsultin kovin laskutuskuukausi, ja sitten vielä oli en muista mikä muu muuttuja siinä oli, mutta se oli ehkä ensimmäisiä kertoja omalla uralla, kun tuntui, että nyt tapahtuu liian paljon. Mutta sitten, että kun on tietoinen siitä, että oikeasti alkaa tapahtua liian paljon, niin sitten laittaa sitä epäolennaista sivua. Tähän mä pystyn palaamaan myöhemmin. Silloin joutui rehellisesti itsekin vetää happea varmaan viikon verran, että sai sen fokuksen sitten kohdalleen. Se oli ihan kova herääminen siinä mielessä, että luuli, että kyllä kaikki menee tuosta niin kuin hanhenselästä, mutta kyllä se raja tuli meikäläiselläkin vastaan. Mutta olla tietoinen siitä ja sitten oikeasti laittaa se fokus siinä, että mikä on tärkeintä. Ja kyllä ne tärkeimmät pallerot on siellä sen perheen, ystävien, oma itsensä kanssa. Joo. Pitää nukkua vähän paremmin, pitää muistaa syödä ihan perusjuttuja. Yes. Mä olen siis onnellinen CPAP-laitteen käyttäjä, eli uniapnea. Vaimo tökki hereillä, että sä kuorsaat aina, niin se on tuonut virtaa taas entistä enemmän. Loistavaa. Toi on kova juttu. Vaimo sanoikin, että niin ihan itseänikin jännittää, että mitä nyt alkaa tapahtua, kun sä oot noin virkeä jo heti aamusta. Just näin, ai että, loistavaa. Mutta ne on juuri tällaisia siis itsehuollollisia asioita, jotka yksinkertaisesti kulminoituu siihen, että osataanko me huolehtia itsestämme. Että se itsepallura on niin paljon sitä, että tunnistaako se, että mitkä asiat esimerkiksi nyt kehossa ja terveydessä kaipaa sitä huomiota. Ja joku uniapnea, mikä mullakin todettiin, niin eipä sitä itse olisi löytänyt, mutta onneksi oli kumppanin rinnalla, joka sitten sanotaan ohjeisti menemään, että käyppäs niissä testeissä. Juuri näin. Siinä on niin kuin 2 palluraa toiminut hyvin yhteen. Yksiltä se ei pärjää kukaan, se on ihan selvää. Yhdessä mennään aina. No toi on se mun resilienssin tärkein. Mä rakastan tehdä omaa duunia pareittain, että mulla on aina johtamisen valmentaja pari mukana. Sitten jos mulla on meditaatioryhmiä, mä pidän niitä myös paljon, niin mulla on siellä nykyään myös pari ohjaaja mukana. Että mä oon huomannut, että tämä yhteistyö, niin kuin mä vinkkasin tuossa aikaisemmin, se on mun suosikki resilienssin ylläpitämisen keino. Tehdään yhdessä ja sitten se energia virtaa myös puhtaana. Mä itse energisoidun ihmisistä, sen takia ne kaikkien porukoiden, työyhteisöiden, johtajien, johtoryhmien, kaikkien valmennukset on niin tärkeitä meditaatioryhmien ohjaukset, koska siellä on ne aidot ihmiset istumassa penkissä tai seisomassa jaloilla. Niin. Se on just näin, ja haluan vielä korostaa loppuun niin kuin sitä, että kun puhutaan siitä, että on muutosketterä ja näin poispäin. Mulle taas ne ihmiset, jotka ovat olleet siellä alempana he vaan preferoivat sitä stabiliteettia enemmän. Ne on ollut mulle se järjen ääni, jotka on kysynyt, että onko Mikko nyt ihan varma, että tonne kannattaa mennä. Eli antaa painoarvoa myös sille monimuotoisuudelle. Kaikki ei ole niin muutosketteriä. Ja ymmärtää se, että miten mä saan sen porukan sillä muutoskäyrällä sitten menemään. Se kestää jokaisella oman aikansa. Kyllä. Ja he saattaa olla niitä, jotka saa sitten isomman määrän sitä porukkaa mukaan, koska he pystyvät kysymään sieltä tärkeimmät kysymykset suhteessa muuttuneeseen tilanteeseen. Et nykyään mun mielestä on niin oleellista, että me huomataan varsinkin ehkä Mikko, minä ja sinä, jotka ollaan silleen niin kuin vauhdilla eteenpäin ja heti uuteen ja ei muuta kuin takki auki ja täältä maailma tullaan. Mutta että huomataan, että sit ne ihmiset, jotka aidosti pystyvät myös kritisoimaan sitä muutosta ja kyseenalaistaan sitä, että mitä ollaan tekemässä, niin heillä voi olla aika kova vaikuttavuus myös sit siihen, että miten ihmiset luottaa ja tulee muutokseen mukaan ja sitten kuljetaan kaikki niin kuin samaan suuntaan jossain kohtaa, eikä niin kuin siinä Monty Pythonin videossa, missä ne kaikki juoksee lujaa eri suuntiin, ajautuu koko. Juurikin näin. 1000 kiitokset Mikko. Aivan siis kerta kaikkiaan elähdyttävä keskustelu. Ihana jatkaa tästä meidän kummankin omia päiviä. Ja kuulija sulle ihanaa päivää, muutosresilienttiä, muutoskyvykästä päivää. Ota irti kaikki nyt näistä asioista, mitä Mikko kertoi
työ, itse, ne pallurat, perhe- ja ystäväpallura, mitkä asiat siellä sulla on semmoisia, mitkä sulla nyt tällä hetkellä lisää sun muutoskyvykkyyttä, mitkä asiat on tosi hyvin ja mitkä asiat on itse asiassa niissä palluroissa niitä vaikka mitkä on muutoksessa tällä hetkellä. Onko jotakin, mihin tällä hetkellä erityisesti kiinnität huomiota? Ihanaa päivää sulle kuulija myös. Ei Kiitos. muuta kuin loistavaa viikon jatkoa, Mikko, ja me palataan todennäköisesti muissa merkeissä. Hyvä, kiitos sulle. Moi moi!